Tervetuloa. Tomi Asuntokompassista. Hei, Asunnon myynti on aina ainutlaatuinen luottamustehtävä. Meille asuntokompassilaisille on kunnia-asia saada toimia luottovälittäjänäsi, jolle voit kertoa avoimesti kaikki asuntokauppaan liittyvät toiveesi. Näin turvaamme yhdessä elämäsi ehkä merkittävimmän kaupan ja onnistuneen lopputuloksen. Tämä on tosi kiva. Eikö se ole? Kiva tuntuu. Miten me voitaisiin tästä jatkaa? Meidän tarvitsisi oma ainakin myydä. Kaikki alkaa arviointikäynnistä, jossa teemme toimintatapaamme ja itseämme tutuksi ja kartoitamme asuntosi todellisen arvon. Ammattilaisista muodostuva henkilökuntamme tuntee paikalliset asuntomarkkinat ja tietää eri asuinalueiden tämänhetkisen hintakehityksen. Näin saat varmasti totuudenmukaisen ja luotettavan hinta-arvion. Seuraava askel luottamuksellisen asiakassuhteen syntyessä on myyntitoimeksianto. Se merkitsee meille lupausta myydä asuntosi oikeaan hintaan ja antaa realistinen kokonaiskuva asioiden etenemisestä. Huolehdimme kaikista kaupankäynnin eri vaiheista, aina asiakirjahankinnoista kaupan loppuun saattamiseen. Päivää. Tervetuloa. Kiitos. Mäenpää Toni. Massi Urmalainen. Hei. Tervetuloa Mäenpää Toni. Toni, päivää. Meille pienetkin yksityiskohdat ovat tärkeitä, sillä välitämme ja kannamme vastuumme aidosti. Asuntokompassin asiakkaana voit olla varma siitä, että saat kaiken tarvitsemasi tiedon päätöstesi tueksi, tiedät miten asuntoasiasi etenevät ja voit turvallisin mielin luottaa siihen, että niitä hoidetaan parhaalla mahdollisella tavalla. Asuntokompassi on yksityinen Suomen kiinteistönvälittäjäliiton jäsen sekä laatuyritys, ja osaamisestamme sekä taidokkaasta työstämme kertoo myös avainlipputunnus, joka on myönnetty palveluillemme ensimmäisenä kiinteistövälitystoimistona Suomessa. Palvelukonseptimme sisältää aina henkilökohtaisen kiinteistövälittäjän sekä selkeän myyntisuunnitelman. Se perustuu näkyviin markkinointikanaviin tai vaihtoehtoisesti halutessanne niin sanottuun hiljaiseen myyntiin. Kattavan monipuolinen ja tehokas kohdemarkkinointi on toimintamme kulmakivi. Käytämme runsaasti aikaa ja tarmoa jokaisen myyntikohteen yksilölliseen esille tuontiin. Panostamme laadukkaaseen, harkitun huolelliseen valokuvaukseen. Käytämme runsaasti kuvia, jotka viimeistelemme aina kuvankäsittelyohjelmin. Huipputyövälineistömme mahdollistaa myös koko asunnon virtuaaliesittelyn. Laatuajatteluumme kuuluvat luonnollisesti myös tyylikkäästi toteutetut asuntoesitteet ja pohjapiirrokset. Välitämme myyntikohteemme nopeasti internetin kaikille merkittäville hakusivustoille ja palvelimille. Lisäksi omat suositut internetsivumme antavat tietoa kohteistamme. Sähköisen markkinoinnin lisäksi panostamme näyttävään ja edukseen erottuvaan lehtimainontaan. Terve! Asuntokauppalle. Kiinnepä hyvin. Tervetuloa, hyvin. Tuloksellisen myynti- ja välitystyön takaajana on aina osaava ja kokenut kiinteistönvälittäjä, jolta luonnistuu kaikki asuntokaupan järjestelyt tahdikkaasti ja juridisesti oikein. Meillä Asuntokompassissa jokainen asiakas ja myyntikohde on tärkeä ja sen mukaisesti myös työskentelemme. Miellyttävä henkilöstömme on sitoutunut palvelemaan joustavasti, kelloon katsomatta. Arvioimaan, esittelemään, neuvottelemaan ja tekemään kauppoja. Joo, sä oot nyt ostanut itsellesi uuden kodin. Ei muuta kuin onneksi olkoon. Koska asiakastyytyväisyys on tärkein päämäärämme. Meitä, kuten myös yhteistyökumppaneitamme, yhdistää taito ja halu palvella sinua muita paremmin. Hyvää kiinteistönvälitystapaa noudattava Asuntokompassi näyttää suunnan onnistuneeseen asuntokauppaan.